Tänään on joulukuun 13. päivä. Sieltä tuli tämmöiset lasit, mitä käytetään lumilautaillessa. Puhuiko joku lumilautailulasista? Oh yeah! Me krokotiilit rakastamme niitä, koska ne sopii meille päähän. Hei, näin. Hei, ne piti olla mulla. No mitäs tulit aina myöhässä? No, olisin vain aikaisemmin tullut. Nää on nyt mun, etkä saa niitä enää takas. Että sun kanssas. Kyllä mäkin haluun niitä käyttää. Onks mä muka aina niin surkee? No ooks mä sanonut, että sä oisit surkee? Hei halloo. No, voi itku. Voi hyvänen aika, on tääkin sit vaikeeta. En haluaisi, että tässä videossa oikein rupeetaisiin riitelemään. Että voisitteko lähteä? Okei. Hei, se ei antanut niitä laseja takas. Se haluaa ne omaks. Hei, tuoppas ne lasit takas. En tuo. Nie. Nössöt. Noniin. Viitsisitkö lähteä sen perään hakemaan sitä? Okei. No niin. Huomenna tulee sitten 14. luukku. Minun täytyy nyt mennä varastamaan nuo takaisin siltä krokotiililta. Hei! Anna se takaisin! En anna! Tässä ne ovat. No niin. Ja sitten tän asti. Hei! Älä siinä plähätä. Hei!